Pitäisköhän mun joku päivä ostaa semmonen niin kuin oikee kameraständi? Pitäisikö mun ostaa oikee kamera? Koska tällä hetkellä mä kuvaan mun puhelimella ja tää on mun kameraständi. Mutta se toimii! Ja tosiaan, tänään meillä on viimeinen Analytics-video. Mä vastaan tässä teidän kysymyksiin, mitä teillä on ollut noissa aikaisemmissa Analytics-videoissa. Ja sitten me selvitetään, mistä videosta mä oon tehnyt mun kanavalla kaikista vähiten rahaa. Joten, täällä näin. Nää on muuttunut aika paljon siitä viime kerrasta. Tänään me mennään 5. päivässä, mutta tulot on laskettu vasta 3. päivästä ja noin numerot on laskettu vasta 4. päivästä. Joten täällä ei näy pari videota. Ylipäätänsä tulot tosiaan loppuu tohon 3. päivään. Et siitä puuttuu 2 päivää. Ja tilaajat on lähtenyt nousuun 999%. Mikä on aika paljon. Ois tosi siistiä päästä 100 000. Me ollaan nyt ihan just 80 000. Silloin kun tää video tulee ulos, todennäköisesti 80 000. Saa nähdä. Ja sit mä saisin sen hienon plugin tonne seinälle, jos saatais 100 000 täyteen. Se olisi aika siistii. Reaaliaikainen toiminta, vittu. Melkein 140 000 ihmistä kattonut 48 tunnin sisällä mun videoita. Se on aika moni. Täällä on näitä kaikkia hauskoja statistiikkoja, mitä on kiva katsella. Niin kun täältä näkee, että ihmiset jakaa mun videoita enemmän Instagramissa ja WhatsAppissa kuin Discordissa. Mikä on hyvin jännä juttu, koska luulis, että Discordi on paljon ylempänä tuolla. 1,4% ihmisistä, jotka haki YouTubesta jotain ja löysi sitä kautta mun kanavan, haki YouTubesta kakka. Mitä muuta ihmiset on hakenut? Ihmiset on hakenut pinkku-pinsku näyttää tissinsä. Tissi. Gasone, vanhemmat rage. Mä en tiedä, miten niillä haulla löytää mun kanavan, mutta ilmeisesti jotenkin niillä haulla löytää mun kanavan. 40% ihmisistä on laittanut mun kanavalla päälle sen kellon, ja kaikki kellon ilmoitukset on laittanut 27%. Mitkä on kummakin aika paljon? Ne on aika paljon, täytyy sanoa. Mut musta tuntuu, että ihan noin moni ei saa oikeesti ilmoitusta, koska tosta ei edes 10 000 ihmistä klikkaa mun videota, kun se upataan. Ei varmaan edes 5 000 ihmistä klikkaa ilmoitusta ensimmäisen tunnin sisällä. Ja sitten täältä näkyy, että 24% ihmisistä ei ole tilannut mun kanavaa, jotka katsoo mun videoita. Matias, Pekka, Kalle, Matti, Toni, miksi te ette ole tilannut mun kanavaa? Mä näen sut siellä, joka ei ole tilannut mun kanavaa, mutta katsoo 3. Jusun video putkeen silti. Se on tuolla alhaalla. Sä voit vaan klikkaa sitä. Ja tässä näkyy, että YouTube-videoilla ei todellakaan tuu pillua. Vittu. 7% naisia. Ja tää on jännä. Tää on tosi jännä. Miksi vaan 72% mun katsojista on Suomesta? 72. Mut nää loput on 0. Joten eiks niitä loppuja vaan tunnisteta? Vai mikä juttu? Vai onko tää joku VPN-juttu? Miksi siitä puuttuu noin iso prosenttimäärä? Ja sit täällä tietty näkyy, että mun katsojen keski-ikä olisi mukaan 18-24 vuotta. Mutta toihan näyttää aivan päin helvettiä oikeesti, koska ne on ne 13V-jonnet, jotka on pistänyt iäkseen 18, että ne pystyy katsomaan kaikki videot YouTubessa, koska täällä on K18 videoita. Mäkin on kohta 18. Sitten mä saan katsoa ne kaikki videot. Mä saan katsoa kaikki mun omat videot, missä on K18-merkintä, heti kun mä täytän 18. Ja mä pääsen pelaamaan GTAta ekaa kertaa. Kelakkaa. Ja Doomia. Wow. Niin, ja sitten mun piti sanoa tosta jo viime videossa. Tää numero on oikeesti aivan päin persettä. Se on ilmeisesti semmonen niin kuin optimaalinen, koska sehän on ollut täällä joku 5 €. Ei se ole mahdollista. Ei vaan yksinkertaisesti oo. Niin, tää on kai joku optimaalinen numero tai jotain semmoista. Mutta oikeesti se on alle puolet tosta. Ja täältä tietysti näkyy siististi, että tosta mun tämänhetkisestä 565, jo tulee nousemaan varmaan aika paljon sit, kun toi laskee tän, mistä videosta tienasin eniten, ja tän, ja no kaikki muut, mitä mä oppaan. Mut kuitenkin siitä 444 € on YouTube AdSense, ja
Sitten 110 on superchattia ja kanavajäsenyyksiä. Ja 1080 on YouTube Premium. Eli joku kysyi tätäkin, jos sulla on YouTube Premium ja sä katot videoita, niin sähän et saa mainoksia. Mutta siitä sun Premiumin kuukausihinnasta menee pieni osuus kaikille niille YouTubettajille, joita sä katot. Ja se ilmeisesti maksaa vähän paremmin kuin mainokset, mä en ole varma, mutta silleen se toimii. Ja Suomessa nyt kauhean monella ei ole sitä, niin sen takia, että on vain joku kymppi. Näin, mutta tässä ei ole varmaan mitään sen ihmeellisempää oikeasti. Mä voisin näyttää teille, mulla on vitun paskaa tuuria näiden mainosten lähtemisten kanssa, että ne aina lähtee, sit mä kiihtautan sen ja sitten ne tulee takaisin, mutta siinä vaiheessa mun videot on kerinnyt jo saamaan aika paljon näyttökertoja. Ja mä oon menettänyt sen kaiken rahan. Mikä on vähän harmi, mutta aivan sama. Tästäkin videosta sanottiin, että olisiko ironista, jos tää olisi video, mikä tuottaa sun kanavalla eniten. Ja se oli hyvää vauhtia menossa siihen suuntaan, että se voisi olla se. Koska tähän sai aika paljon näyttökertoja ja se kasvaa vieläkin aika nopeasti. Siellä nytkin joku kattoo sitä. Siellä kattoo 668 ihmistä tällä hetkellä sitä. Mutta siitä meni mainokset silloin alkuaikoina. Niin mä missasin joku 40 000 näyttökertaa siitä. Sama juttu täällä, nyt siis kaikilla näillä aikaisemmilla, jos nyt ihan totta puhutaan, koska YouTube. Mutta nyt selvitetään se jänne juttu, mitä kaikki klikkas, eli mistä videosta mä oon tienannut kaikista vähiten. Ja meidän pitää mennä vanhaan YouTube-studioon sitä varten, koska mä en löytänyt keinoa, millä se näkyisi tuolta uudesta. Eli täältä näin mennään tällä hitaalla, kivikautisella studiolla, josta mä oikeesti pidin vähän enemmän. Okay. Eli täällä tulot, koko elinkaari. Tälläkään ei ole semmoista, mistä se niinku pienin ensin, mutta me voidaan scrollata ihan tänne päätyyn. Ja tää oli edellisessä videossa yllätys mulle, mutta nyt se ei ole enää yllätys, koska mä oon joutunut kuvaamaan tän kaksi kertaa, koska mun mikrofoni ei toiminut. Ekassa videossa meidän rakas Snowball on kuolemassa. Se vaan välillä sanoo ei. Se tulee ikävä, kun mä joudun jossain vaiheessa vaihtamaan ton, koska toi on ollut tässä setupissa sitten asti, kun mä oon 13. Se on kaikista vanhin asia, mitä mulla on koko setupissa olemassa. Yksi vanhimpia esineitä, mitä mä vieläkin omistan silleen ja mitä mä käytän. Kaikista vähiten tuottava video on piilotettu video nimeltä Pepe Meemi. Vau, ja täällä on tämmönen klitsi. Jos scrollaa tänne taakse. Tänkin mä huomasin siinä edellisessä videossa. Mä en tiedä, miksi se tekee näin, mutta se tekee näin. Sitten seuraava on... joka on kanssa tällä hetkellä piilotettu video, koska... it was not that funny. Mutta se me tehtiin jossain Alisen kanssa. Landtrek, perseilykoosta. Tämäkin on piilotettu video. Juice Racing intro, kun mä sein hienon intro Juhikselle, joka näkyy sen jossain videossa. Tämäkin on piilotettu. Tää on hyvä video, mä voisin näyttää sen teille. Näytä se. Eikö se ole siisti intro? Asia töitä, valvottuja öitä, viikkoja tiellä, saan asfalttia niellä. Silmiä painaa, ei voi anna lainaa, rekkamies mikä pitää miehen tiellä. Ja siellä oli kaunis derbi taustalla. Siellä oli hyvin kaunis derbi taustalla. Rest in peace, derbi. Joku voisi tulla ostamaan kromi. Tulkaa ostamaan kromi pois. Mä saan auton kohta. Joo, sit täällä on Odyssey-video. Mä luulin, että tästä ei tullut rahaa. Mun mielestä tässä meni... mun mielestä siitä meni mainokset, koska siinä on copyright Nintendo-musaa. No, mut kuitenkin. Täällä on tosi, tosi vanhoja piilotettuja videoita. Ja jotain live-streamejä, jos mennään tänne sivua aikaisemmin. Niin täällä on tosi tosi vanhoja piilotettuja videoita ja live-striimejä. Ja tässä on K18-merkintä. Tää on jännä, mä oon silti saanut siitä. Ehkä se oli hetken aikaa ei K18. Ja sit tää oli kanssa hyvä. Tää oli tämmönen niinku meemi, ilmoitusvideo, rupesin homoksi. Niin kun homoks vaan ruvettais. Ja kaikki luuli, että mä oikeesti rupesin homoks. Niin kun, että se ei ollut läppä. Koska niinhän se toimii. Tänne en mä tiedä toimiksi niin, en oo homo. Mut kuitenkin se oli niinku vitsi ja tää pikkukuva on Tuuren kaapista ulos tulemisvideosta. Ja se oli myös aika paskaläppä, minkä takia se on piilotettuna. Mutta kuitenkin,
Tää oli viimeinen Analytics-video. Mä yritän kuvaa Santun kanssa viikonloppuna semmoista hyvin hauskaa videota, joten odottakaa sitä. Siitä tulee varmaan eeppistä, koska Santtu ei ollut hetken aikaa mun kanavalla. Ja näin, ja lumen, ja juh.